Students, let's learn the table of 3. 3 1 ja 3 3 1 ja 3 3 2 ja 6 3 2 ja 6 3 3 ja 9 3 3 ja 9 3 4 ja 12 3 4 ja 12 3 6 ja 18 3 6 ja 18 3 7 ja 21 3 7 ja 21 3 8 ja 24 3 8 ja 24 3 9 ja 27 3 9 ja 27 3 10 ja 30